5, 4, 3, 2, 1. Mennään. 100. Oikein helppo. Ja vasen eri. Risteys oikein ylös. Älä. 5. Vasen täys. 151. Oikea täys 5. Nyppy oikea täys 100. Risteys oikee aukee. Tästä risteys oikee aukee. 7. Silta 101. Vasen helppo 5. Oikee eri alas 5. Vasen helppo ylös, kirraa lopussa kooks, 5. Oli kirraa lopussa kooks, 5. Risteys vasen etu 571, vasen eri älä 7. Nyppy oikee täys 120, nyppy oikee täys 7. Vasen helppo kirraa lopussa 100. Oikee helppo ja nyppy sidos 20. Ei sit kestä hypätä. Oikee täys 5. Vasen helppo ja risteys oikee tosi ahdas. Oli risteys oikee 90 tosi ahdas. 200. Oikee täys 7. Vasen eri 100. Oli oikee täys vasen eri 100. Nyppy vasen helppo. Jatkaa oikee eri pirun pitkä. 5. Kolmi oli. Oikee eri pirun pitkä. 5. Vasen koo. 5. Nyppy täys 7. Vasen helppo 100. Nyppy oikee eri. Täällä nyppy oikee eri. 151. Nyppy vasen täys 100. Nyppy oikee helppo ja vasen 100. Vasen helppo jatkaa vasen eri 5. Oikee eri 7. Ylös oikee K ja nyppy vasen helppo. Nyppy vasen helppo 7. Vasen eri nyppy heittää 7. Nyppy keskeltä täys 7. Oikee täys 7. Nyppy vasen eri 5. Oikee helppo ja 100. Oikee täys ja nyppy vasen täys 5. Oikee helppo alas ja vasen eri nyppy keskeltä. Täällä vasen eri nyppy keskeltä. 7, vasen täys, 5, vasen eri, 101. Vasen helppo ylös, 100. Nyppy vasen helppo hämää, jatkaa oikee helppo pitkä, 7. Oikee helppo ylös, 5. Nyppy vasen M, 5. Tässä nyppy vasen M, 5. Nyppy vasen laita ja vasen eri. Jatkaa nyppy täys. Ja nyppy vasen laita 5, oikee K, kirtaa. 100. Nyppy oikee laita 7, nyppy vasen laita 120. Nyppy 100. Vasen helppo. Ja nyppy keskeltä hämää oma paikka. Vasen eri alas. 200. Vasen K ylös ja oikee nyppy K 200. Nyppy keskeltä täys 101. Nyppy oikee laita täys 100. Nyt
nyppy vasen K, jatkaa nyppy vasen eri. 7. Nyppy oikee eri. 5. Oikee helppo ja nyppy keskeltä. 7. Oikee helppo. Pitkä ja huono vasen eri alas. 121. Vasen K ja oikee helppo 5. Vasen eri ylös. Jatkaa vasen helppo kirraa lopussa. 5. Oikee eri. 7. Nyppy täys. 100. Oikee eri pitkä. 7. Vasen täys ja oikee täys. 300. Vasen täys 100. Vasen helppo 100. Täällä vasen helppo 100. Oikee helppo pirun pitkä 7. Vasen K pirun pitkä 7. Vasen risteys taka. Meillä on varmaan rengat rikki. Okei. Okay. Oikee 5. Vasen eri 5. Nyppy oikee helppo. 7. Tää on nyt se vasen eri 5 varmaan. Vittu veri tosta. Nyppy oikee helppo. 7 oikee eri. Ja nyppy alas. Vasella. Joo. Alas mennä. Kohtulata. Vaikka puistan tän. Joo. En mä tiedä vittu. Mä menin, kun sä sanoisin renkaasti, meni sekasi. Joo. Nyt tulee ehkä nyppy oikee laita täys 100. Joo. Sit on nyppy keskeltä täys 7. Vasen täys 100. Vasen helppo. Kato vähän, jos on rengas. Toi ei se muuta. Vasen helppo. 7. Vasen eri. Ja oikee M, vasen eri. Ja oikee M ylös. Oikee M ylös. Ja nyppy keskeltä 7. Nyppy oikee helppo 5. Nyppy oikee 7. Nyppy keskeltä ja nyppy vasen laita hyppää. Tää on tahko. Jups. Jatkaa vasen helppo. Kato tarkkaan. Ei hölmöilyjä. Kiitos. Vasen helppo 5. Oikee eri ylös. Ja nyppy vasen älä. Tarkka. Yes. 5. Oikee K ja nyppy vasen helppo. 7. Oikee helppo ja nyppy vasen laita täys 201. Oikee täys 151. Vasen täys 7. Nyppy oikee helppo 100. Tää on se oikee helppo 100. Oikee täys alas 7. Nyppy keskeltä jarkkuu vasen eri. Taisi muahion myöpäs. 100. Oikee helppo ja vasen täys 150. Nyppy oikee helppo pitkä 100. Tässä. Tuolta. Nyppy oikee helppo pitkä 100. Pikku nyppy vasen eri 7. Toistan. Pikku nyppy vasen eri 7. Oikee jatkaa, nyppy oikee eri ja vasen eri pitkä hämää. Tässä vasen eri pitkä hämää. 5. Ja sit tulee se risteys, vittu mikä yes. Hämää on. Vittu. Oikee helppo 5. Vasen eri 100. Oikee eri 7. Vasen M. Yes. 5. Oikee täys ja nyppy vasen helppo. Jatkaa oikee eri 5. Oikee K. Ei kun se korjaa vasen K. Lopussa kaitee 100. Oikee helppo ylös ja nyppy vasen laita. Jatkaa vasen eri 7. Toistan, jatkaa vasen eri 7. Nyppy oikee laita 100. Oikee eri. Toistan oikee eri.
71. Nyppy oikea laita täys, 151. Oikea täys ja nyppy vasen eri. Toistan, oikea täys ja nyppy vasen eri. 5. Vasen K, 7. Vasen K, 7. Nyppy oikea eri. Ei, nyppy oikea eri, heittää. 7. Vasen täys 7, vasen helppo ylös, jatkaa vasen eri lopussa kirraa. Nyppy oikee helppo ja oikee eri 7. Toistan oikee eri 7 tässä. 7, vasen helppo pitkä, 100. Maali, 100.